Mihinkäs se nyt juuttu? Se oli mukavaa semmonen filmi taas nähtiin ja musiikkikin oli ihan mukavaa. On nyt näköjään käynyt niin, että melkein joka ohjelmaan on arvovaltaista väkeä paikalla ja ihme kyllä aina sama ihminen, mutta minkäs minäkään sille voin. Asiaa tuntuu olevan, jolloin tervetuloa. Kiitoksia. Herra puheenjohtaja. Hyvää vappua jälleen kaikki. Mitä? Demarit. Nyt vappuna voisin siteerata hyvää entistä ystävääni George Malmsteenia, jolloin hän lauloi aikoinaan sellaisen hittikappaleen, koko kansan suosiman laulun Aallokko, aallokko kutsuu, ja tämä ei tarkoita arvoaallokkoa, vaan vesistejä. Joo, eikä eeliaallokkoa. Veneen raappaushan meille jokaiselle on varmasti hyvin tuttua, mutta tuntemattomampaa lienee se, että mitä kannattaa vesille mukaan ottaa, jotta tuo veneily onnistuisi. Ahaa, tämä on niinku tietoisku vähän nyt. Onko se? En minä tiedä. Tämä taas ei ole. Tämä kertoo siitä, millä tavalla voi itsensä kruunata laivan kippariksi. Minulla nyt alkaa kruunaus. On pieni rantaprutku. Siinä on hevosvoimia 5 ja ihmisvoimia 2. No, yhteensä 7. Niin. Siis minä hevosta. Olen saanut lahjoituksena Keski-Suomen piirijärjestöltä kipparin lakin. Hieno. Eli niin sanotun sailor-myssyn. Aion tämä se. On vähän niin kuin aikoinaan Prinsessa Armada-elokuvassa, jossa esiintyi minun suosikkiyhtyeeni Tippurikvartetti. Tämä on ikään kuin heidän keulahahmonsa laatikkosuuteen. Teijo Joutsalan päähine. Joo, no, tuo sopii teille kyllä hyvin. Niin sopii. Niin sopii, joo. Näin olen nyt laivan kippari. No helpostiko se käy? Näin helposti se käy, mutta ei siinä kaikki. Kipparinhan täytyy aina tuntea vastuunsa. Niin. Tämä lakki on osoitus siitä, että henkilö, joka tällainen päässään kulkee, on laivan kippari. Aha, niin, ja hänellä on näin ollen vastuu kanssamatkustajien turvallisuudesta. Jaa. Tervetuloa laivalle, voisin sanoa kaikille kansalaisille. On board. Valtiolaiva lähtee liikkeelle. Joo, nyt hyvä. Niin. Jos soitetaan. Ja muistakaa, että kun tämä laiva liikkuu, täytyy pitää liivit päällä. Ja kylmässä vedessä ei kannata hätiköidä. Kyllä siinä 4-asteisessa vedessä 5 minuuttia aina hengissä pysyy. Sehän on hyvä se. Se on hyvä, jos näin tahdotaan. Joo. Minun täytyy nyt lähteä levittämään pressu veneen päälle, mutta sitä ennen varmistan, että veneessä ei ole ketään ihmisiä. Ja että on tappi. Onko tappi? Niin, että pitäisi olla tappi, eikö niin, veneessä? No nyt täytyy sanoa, että pitäisi kyllä olla tappi. Mä oon samaa mieltä. Veneessä. Ja kyllä se siellä kohta on, kun minä lähden siitä. Se tappi. Hyvää ja joo. Mitä? Ei mitään. Ajattelin tässä soittaa. Voi perkele, mikä aasi. Anteeksi, tiedä, hyvät katsojat, tuon no on syytäkin, taukin puolesta. Jos soitettaisiin, en tiedä, onko tämä merihenkistä, mutta ehkä tämä on tämä seuraava. Näkemiin. Näkemiin. Tsemppiä. Joo, semmoista peliä.